meidän uusi elämä iltaan. Ei tuskana jopa. Ja päivän tässä pitemmittä puhetta annan alkupuheenvuoron meidän Hyvinkään Luterilaisen seurakunnan kirkkoherralle Ilkka Järviselle. Niin hyvää iltaa ja tervetuloa vielä toisen kerran tänne Hyvinkään kirkkoon. Tämä ilta on yhteiskristillinen, mikä tarkoittaa sitä, että Hyvinkäällä toimivat kristilliset seurakunnat, ortodoksinen seurakunta, vapaaseurakunta, helluntaiseurakunta, periaatteessa myös pelastusarmeja, ei täällä ole edustajia, tulee vähän myöhemmin, ja luterilainen seurakunta yhdessä järjestävät tämän illan. Ja olen iloinen siitä, että täällä kirkossa on näin paljon ihmisiä. Ja haluan ajatella ja pyytää, että Jumala itse siunaa tämän ilman. Jumalan henki koskettaa meitä tämän. Siinä mielessä jokainen teistä olette tänne tervetulleita. Kenenkään ei tarvitsisi ajatella, että minä olen jotenkin ulkopuolinen. Koska Jumalan edessä nyt armon aikana ei ole ulkopuolisia siinä mielessä, että meitä kaikkia kutsutaan. Kaikkia pyydetään sisään. Tietysti olemme sisällä täällä kuusisessa. Mutta sisällä Jumalan yhteyden, Jumalan palveluun, pelastuksen osallisuuteen. Ja tästä me varmasti kuulemme tänä iltana lisää. Tervetuloa kaikki. Kiitoksia Ilkka. Ja nyt me näemme kädet ristiin ja kiellemme alkurukoukseen. Rakas Jeesus, sinä ristiin naulit, mutta ylös nousu vapahtajamme ja Herra. Kiitos, että sinä olet läsnä kansasi keskellä. Olet meitä parantamassa, eheyttämässä ja uudistamassa pyhän henkesi kautta. Sinä, Jeesus, tiedät, mitä me itse kukin tänään tarvitsemme. Tahdomme ottaa vastaan sinun hyvät lahjasi, kiitollisina ja nöyrinä. Annamme tämän kokouksen täysin sinun pyhän henkesi johtoon. Kiitos siitä, että sinä varustat kaikki palvelijaisi omiin tehtäviinsä, sinun seurakuntasi rakentamiseen. Aivan erityisesti pyydämme sitä meidän vieraallemme Roger Larssonille Ruotsista, joka julistaa meille elämää ja toimivallista sanaksi ja johtaa avuksi rukouspalveluun. Kiitos, rakas Jeesus, että saamme myös ylistää sinun pyhän nimesi soitoon ja lauluksi Vesa Kemin. Sitten pääsemmekin heti tähän viimeksi mainittuun ylistyslauluosioon. Toivottavasti kaikki pystytte nyt seuraamaan noiden laulujen sanoja. Jos tuntuu hankalalta, niin voitte ehkä vaihtaa paikkaa.
paremmin näette laulujensa. Voidaan nousta, seisomaan.
Me olemme kokoontuneet
joinakin vuosina eri iltoina eri seurakuntien iltoina. Ja lopulta päätimme, että järjestämme yhtenä iltana juhlan, jolloin saamme koottua enemmän uskovia yhteyttä. Ja tätä olemme tehneet jo monen vuoden ajan. Tämä aiheutti sen, että käytännössä näitä yhteisiä tilaisuuksia pystymme tällä hetkellä enää järjestämään tässä luterilaisen kirkon tiloissa tai helluntaiseurakunnan tiloissa, koska meidän tilaisuuksissamme on ollut niin paljon väkeä, että meidän pienien seurakuntien tiloihin me emme mahdu. Ja tämä on todettu hyväksi. Yhteisen periaatteemme mukaan myös olemme tähän saakka järjestäneet tilaisuudet paikallisin voimin. Emmekä ole ottaneet vastaan meille tarjoutuneita puheita. Mutta tänä vuonna oli erikoinen tilanne. Meille tarjoutui tilaisuus saada kansainvälisesti tunnettu saarnamies ja tämän päivän evankelista Roger Larsson yhteiseen juhlaamme puhumaan ja järjestämään meille yhteisen juhlan. Ja kun maailma muuttuu, mekin päätämme, että kokeillaan jotakin uutta, mitä emme ole vielä ennen täällä tehneet. Ja kenties se oli Jumalan johdatusta, että juuri tämän kiireisen talven aikana, mikä on ollut meillä kaikissa seurakunnissa, omine vaikeuksimme kanssa, meille tarjoutui puhuja toisaalta. Kristinusko opettaa meitä tunnustamaan pyhää kolminaisuutta yhtenä Jumalana, kuten äsken laulettu. Ylistysveisu myöskin osoittaa. Eri seurakunnissa Jumalan palvelukset, niissä kannettavat rukoukset ja yhteisesti laulettavat veisut ylistävät Jumalan jokaista persoonaa. Isä, joka lähetti Pyhän Hengen, Poikaa, jonka Isä lähetti maan päälle meidän pahojen tekemään. Hän lähetti Pyhän Hengen meille ihmisille, joka laskeutui tulisten kielten muodossa opetuslasten päälle. Pyhä Leo Suuri, joka on yksi katolisen kirkon, roomalaiskatolisen kirkon pyhiä, on sanonut, älköön kukaan luulko, että siinä, missä ruumiilliset silmät näkevät, oli Pyhän Hengen jumalallinen persoona. Ihmissilmä, joka ei voi nähdä Isää eikä Poikaa, ei voi nähdä Pyhän Hengen jumaluutta. Pyhä Henki alas tulemisellaan ilmaisi ainoastaan palveluksensa ja toimintansa laadun haluamallaan tavalla. Koko kristillinen maailma, sen toiminta perustuu niin alkukirkon aikana, ensimmäisten kristittyjen aikana, kuin tänäkin päivänä Pyhän Hengen armovoiman varaan. Pyhä Henki on se Jumalan voima, joka ohjaa meitä elämässä. Jeesus aloitti ihmisenä Jumalan lunastustyön maan päällä. Pyhä Henki on se Jumalan voima, joka saattaa tämän työn päätöksensä. Kristinusko elää Pyhästä Hengestä ja se viitoittaa ja ohjaa ihmisiä kulkemaan Jumalan viitoittamalla tiellä.
Hengen tehtävänä on pyhittää seurakuntien jäsenet, jokainen ihminen. Juuri sillä voimalla, jonka jo opetuslapset, apostolit, saivat ensimmäisenä helppoa. Pyhä Henki ohjaa uskovia pysymään totuudessa ja varjelee heitä erityisesti. Se ei tarkoita, ettemmekö me ihmiset lankia, mutta Pyhä Henki ohjaa meitä takaisin Jumalan seuraamiseen. Pyhä Henki luo ykseyttä ja yksimielisyyttä. Se on saanut aikaan myöskin sen, että vietämme tänään eri seurakuntien kanssa yhteistä iltaa. Yhteistä iltaa rukouksessa ja uskossa. Se ohjaa yksityistä ihmistä hänen elämässään ja se ohjaa ihmistä elämään oikein. Elämään puhdasta Jumalan tahdon mukaista elämää. Kristuksen ruumiin jäsenenä myös meidän tehtävämme on tehdä sitä työtä täällä maan. Pyhä Henki on elämän henki ja se on totuuden henki. Tämän illan teema oli aika kuunnella. Ja nyt meidän on aika kuunnella myöskin tämän illan vierasta ja puhujaa, joka on tullut tuomaan meille sanan.
helige ande sanktionerar till den här bara sången utan också till era hjärtan. Ja, pyhä henki on vaikuttanut, ei vaikuttanut laulamaan myös, vaan on vaikuttanut teidän sydämessänne. Lågorna är många. Lietejä on monta. Men andens eld är en. Mutta hengen tuli on yksi. Så låt andens eld falla över denna stad. Antakaa hengen tuen laulun tämän kaupungin yle. Och Herren ska hålla sin smörjelse över er arvet. Ja Herra pitää voitelun teidän kaikkien yllä. Till människors frälsning och hälsning. Ihmisten pelastumiseksi ja parantumiseksi. Hyvinkseksi. Vi rike framåt. Ja saatte vielä Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Vi står under ett skede där Gud vill möta med väckelse. Ja olemme nyt jo vaikeuksia, jos Jumala haluaa kohdata herätyksen kanssa. Vi är korsets armar. Te olette ristin käsivarsia. Vittna för världen. Todistakaa maailmalle. On kors. Rististä. Se ei hänet. Sano Herran meidän Jumalan. Niin, aamen. Kiitos Roger. Se oli hyvä profeettia, jonka itsekin uskon täytyvän ihan lähitulevaisuus. Olemme täällä Hyvinkäällä ja te kaikki olette varmasti rukoillaan hyvän eli herätisiä uudistusta meidän kaupunkiin. Me tarvitsemme sitä kipeästi. Se on, voi sanoa, ihan elämäinen puolustus kysymys meidän seurakunnan täällä Hyvinkäällä. Ja Herra Jeesus itse tulee sen tekemään. Ja nyt sitten kutsun tänne eteen Uusi Elämälehden päätoimittajan Pauli Kemin, joka lähemmin esittelee meidän ruotsalaisen vieraamme Roger Larsson. Jumalan rauhaa teille kaikille. Ja on ilo olla täällä Hyvinkäällä ja kiitos tälle seurakunnalle, kirkkoherralle ja jokaisen seurakunnan työntekijälle. Mä todella iloitsen siitä, että täällä on tällainen. Ei se ole mikään itsestäänselvyys tänä päivänä kaikilla paikkakunnilla. Hienoa, kun te olette löytäneet toisenne Kristuksessa. Muutama sana meidän lehdestä ja Roger kirjasta ja Rogerista ja hieman siitä, mitä me teemme. Palautan tästä Rogerin kirjasta ja Rogerista. Roger on profeetta ja evankelista. Eihän kyllä kulje, että esittelen, että hän nyt on profeetta. Ja tuo sitten sen viimeisen ja suurimman ja tärkeimmän profeetan sanon. Kyllä hän on hyvin nöyrä siinä, mitä hän julistaa ja tapaa, millä hän palvelee. Mutta mä olen oppinut tuntemaan Rogerin todella Herran palvelijana, jota mä arvostan suuresti. Hän on hyvin arvostettu julistaja Ruotsissa kaikissa piireissä. Ja hänet on tullut viime vuoden aikana ilmestynyt tämä kirja, Aika kunnolla. Ja hän on kirjoittanut tämän kirjan, koska hänellä on hätää siitä, mikä kristillinen. Julistajia käymään eteenpäin ja julistamaan evankeliumia Jeesuksesta.
aivan yliluonnollisella tavalla. Rokeilla on myös täällä mukana Samuel Vongehake. Voitko nostaa ylös? Kun hän ei tule muuten tänne eteen. Hän on avustava. Tämä tästä kirjasta. Tämä on 23 euroa ja Roger on jo allekirjoittanut muutamia kirjoita ensimmäisen saavan sellaisen kirjan. Ja jos kaikille ei sellaista liitty, niin sinä voit odottaa muutaman hetken kokouksen jälkeen ja Roger kyllä kirjoittaa sinne oman nimikirjoituksensa. Kaksi vuotta sitten mä kerroin hieman meidän meistä. Me asumme Ruotsissa. Ja olemme sieltä käsin tulleet tähän maahan aika usein. Ja kaksi vuotta sitten me saimme hieman semmoisen ikävän asian sanon. Mun vaimoni sai tiedon, että hänet on rintasyöpä. Kiitos Jumala, että se on poissa. Me itkimme silloin, etsimme Jumalaa. Toki me olemme etsineet sitä aina. Mutta me teimme muutamia päätöksiä. Me teimme päätöksen satsata entistä enemmän evankeliointiin ja sielujen voittamiseen. Toiseksi, me päätimme satsata todelliseen kristillisen yhteyteen. Ei vain, että me näytämme kulisseissa, vaan todellista aitoa kristillisen. Ja kolmanneksi, me päätimme satsata Israelin työhön, siunata Israelia ja aivan erityisesti messiaanisia juutalaisia. Amen. Ja siksi me teemme Israelin matkoja. Me olemme maaliskuun lopulla lähdössä Israeliin ja Roger on myös mukana yhtenä ryhmän vetäjistä. Tuolla pöydällä on hieman siitä. Tervetuloa mukaan. Meillä on kaksi kieltä, ryhmä suomalaisia ja ruotsalaisia. Me lennämme tosi Ruotsista, mutta se on paljon halvempi. Tuolla on myös tätä rukoille rauhaa Jerusalemille kalenteria sekä yhtä tai paria muutamia hebrealaista ja tämmöistä messiaanista ylistysmusiikkia seuraa. Sitten muutama sana meidän lehdestä. Ehkä vielä tuosta yhteydestä sanon ennen. Viime maanantaina meillä oli semmoinen hieno tapaaminen tuolla Tukholmassa Solnassa. Siinä oli, kuitenkin se oli siinä mukana, siinä oli ortodoksinen pappi, luterilainen kirkkoherra ja sitten yksi se luterilaisen seurakunnan pappi myös. Ja se liittyy siihen, että me ortodoksisen seurakunnan kanssa olemme vuokraamassa yhdessä luterilaista kirkkoa. Ja onhan se vähän outoa, että tällainen karismaattinen seurakunta ja ortodoksinen seurakunta yhdessä vuokraavat luterilaisen kirkon. Ja kun tiedät, että kun ortodoksin kirkossa niitä on niitä ikoneita ja pönttöjä siellä ja täällä. Ja me kun olemme sitten kielillä puhuva seurakunta ja yhdistämme Jeesusta, niin se onkin hienoa. Ortodoksi seurakunta aamupäivällä suitsuttaa siellä ja ylistää Jumalaa ja me tulemme sitten iltapäivällä ja ylistämme Jeesusta. Saatamme ylistää myös uusillakin kielillä. Mä kohtasin tämän isän kirkkoherra. Mä kohtasin todella nöyrän perheen. Meillä karismaa. Me olemme tehneet Uusi elämä -lehteä jo muutaman vuoden. Ja tämä lehti on jaettu Hämeenlinnassa sen ympäristössä yli 33 000 taloa. Me olemme muutaman viimeisen vuoden aikana jakaneet tätä lehteä jo yli 700 000 talouteen tässä maassa. Katsojat. Sen lisäksi useita satoja tuhansia lehtiä on jaettu
eri seurakuntien ja uskovien tahto tässä maassa. Tämä lehti on yhteiskristitty. Meitä ei kiinnosta kirkkopolitiikka, vaan me haluamme korottaa sitä, että meillä on yksi asia ja se on Jeesus, aivan niin kuin se ortodoksi pappi siellä Tukholmassa sanoi. Me olemme veljiä, meillä on sama Jeesus. Halleluja. Eiks näin? Amen. Näin se tulee olla. Ja me haluamme viedä tämän lehden jokaiseen kotiin Suomessa. Me olemme olleet muutamia ensimmäisiä askeleita siinä. Me haluamme käydä eteenpäin. Ja mä toivon näin, että sinä rukoilet tämän lehden puolesta. Ja viet sitä ystävällisiä tilaisuuksia. Joskus olen joudun kyselemään Herran edessä, että tarvitaanko tällaista lehtiä ollenkaan. Meillähän on monia muita hyviä lehtiä. Herra sanoo mulle, että Pauli, että ei sun tule kiinnittää huomiota siihen, mitä muut tekee. Ole uskollinen sille näylle, jonka minä olen sinulle antanut. Amen. Amen. Ja me jatkoimme. Mä katsoin muista lehdistä, siellä oli iso liuta. Kaikki Suomen hengelliset, arvostetut, karismaattiset julistajat. Ja meillä ei ollut ketään siinä maassa. Mutta mä päätin totella Jumalaa. Jossain vaiheessa aikaisemmin vuosina se merkitsi sitä, että me myimme auton ja satsasimme lehdityöhön. Ystävä, kuljetaan se tie, mikä Jumala itse kuljetin antaa. Se on siunattu tie. Amen. Ottakaa tätä lehteä mukaan tuolta, kun lähdette. Ja viekää sitä ystävilleni ja tilaa. Ja jos joku haluaa lähteä menemään Israelin, niin tulee mukaan. Voitaisko me laulaa vielä ennen kuin Roger, vaikka yksi laulu, semmoinen reipas ylistyslaulu. Passaraade. Olisiko vaikka semmoinen hebrealainen laulu, sä et ehkä ole valmistanut siitä, mutta jos on vähän vauhtia. Jätetään nyt jäykkyys pois, vaikka me ollaan kirkossa. Eiks niin? Amen. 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 Ottakaa sellainen, mikä on, ettei tarvitse lähteä etsimään. Noustaan ylös, niin jaksetaan kuunnella. Minä haluan polvistua
kasvisi eteen ja etsiä yhdessä sanan tälle. Kiitos, että tämä sana saavuttaa kansan sydämen. Me olemme pyhällä paikalla. Kiitos, että sinulla on sana jokaiselle, joka on tullut tänne. Ja kaikki johtuu rakkaudesta. Ja puhtaasta sydämestä. Ja puhtaasta omasta tunnosta. Ja vilpittömästä uskosta. Tämä on monet menettäneet kasvinsa edestä. Ja he ovat langenneet tyhjään puheeseen. Herra, minä nousen sinun voimassasi. Tack att eldslågan från himlen finns här just nu hos oss. Kiitos, että tulen liekki taivasta on meidän keskuudessamme nyt. Mycket glad över att få vara här i den här staden. Olen hyvin iloinen, että saan olla täällä kaupungissa. Det är en stor glädje från himlen att så många har blivit samlade här ikväll. On suuri ilo taivaasta, että niin monta on kokoontuneena täällä tänä iltana. Den helige ande har fyllt den här katedralen med en sån fantastisk god ande. Pyhä henki on täyttänyt tämän katedraalin niin hyvällä hengellä. Och det centrala som finns här är Jesus. Ja keskeistä täällä on Jesus. Och ingen kommer till Fadern utom genom honom. Eikä kukaan tule isän luokse muutoin kuin hänen kauttaan. Så jag har en stor bön att många ska ta emot tro här ikväll. Ja, min rukousäilen on, että monet saavat ottaa vastaan uskon tänä iltana. Vi förmanar till sann kärlek. Me kehoitamme teitä totiseen rakkauteen. Och ett rent hjärta. Ja puhtaaseen sydämeen. Vi hörde här ifrån prästen ifrån ortodoxa kyrkan. Me kuulimme täällä ortodoxa kirkon papin sanoman. Den helige ande drivkraften. Että pyhä henki on se vetovoima. Och den drivkraften är Guds kärlek. Ja, tämä vetovoima on Jumalan rakkaus. Och den ska inte bara finnas här innanför de här väggarna. Eikä sen pidä olla vain näiden seinien sisäpuolella. Så när ni lämnar den här kvällen och går ut. Ja kun te tänä iltana sitten jätätte tämän huoneen ja menette ulos. Ska var och en vara en eldslåga. Saa jokainen olla sellainen tulehdin. Vi hörde här om eldslågan. Me kuulimme täällä vaalattavan tulehdinistä. Och Gud klarar rena låga. Ja Jumala on puhdistaa tulehdin. Sänd din eld. Lähetä tulen, tuli. Att vi må stark och modiga bliva. Että me voimme olla väkeviä ja rohkeita. Sänd en eld. Lähetä tuli. Och sänd den till kalla hjärtan. Ja lähetä se kymmin sydämiin. Att vi får göra någonting för världens frälsning. Että me saamme tehdä jotakin maailman pelastumisen puolesta. General William Booth till frälsningsarmén. General William Booth pelastusarmeesta. Den sången om Gud är klara, rena, låga, sänd din eld. Ja, siellä on sellainen laulu, että Jumala lähetä tulesi. Vi kan aldrig evangelisera världen om vi inte har en brinnande eld på insidan. Emmekä me koskaan selviä maailman evankeliumista, jos meillä ei ole palavattuja sisäpuolella. Eld på min tunga. Ja tuli tulee kielen. Eld i min barm. Ja tuli minun ympäri. Då är våra hjärtan fyllda av kärlek så varm. Että minun sydämeni täyttäni lämmin rakkaus. Och det är den där kärlekselden som driver mig vidare. Ja tämä rakkauden tuli vetää minua eteenpäin. Vi hörde här. Me kuulimme tämän. Att Gud har kallat mig. Että Jumala on kutsunut minut. Till ett speciellt uppdrag att tjäna Jesus för en ung generation. Palvelemaan Jeesusta ihan nuoren sukupolven takia. Och jag vill vara ett exempel för en ung generations evangelister.
Ja minulla on tässä esimerkki uuden tämän nuoren sukupolven evankelistoista. För att uppmuntra, för att träna och tjäna dem. Och ge den erfarenhet som jag har fått av vandringen med Gud. Ja rohkaistakseni heitä ja opettakseni heitä palvelemaan ja seuraamaan Jumalaa, niin minä olen saanut erityisen tehtävän. Och det kan jag inte hålla tyst med. Enkä voi olla hiljaa siitä. För det brinner som en eld inom mig också här för Finland och Sverige och Norge. Att många unga generationer ska ge sig hem till att bli brinnande evangelister. Koska se palaa niin minun sydämessäni, että sekä Suomessa, Norjassa ja Ruotsissa tämä nuori sukupolvi evankelistoja saanut nousta esiin. Håller ni inte med om att Finland behöver starka brinnande evangelister? Ette ole samaa mieltä kanssani, kun Suomi tarvitsee väkevien vaavia evankelistoja. De ska ut på gator och torg, de ska arbeta i internet, de ska ut på idrottsplatserna. De ska vara brinnande i sin ande. Heidän tulee mennä kaduille, torille, toimia internetin kautta. He saavat olla palavia hengissä ja liikkua joka puolella. De ska få smörjes i sin hand från Jesus och lägga dem på någon sjuka, de ska bli friska. Ja he saavat voitelun käteensä Jeesukselta ja kun panevat käteensä sairasten päälle, tulevat terveeksi. De ska bli brinnande profeter för denna tid. Ja heistä tulee palavia profeettoja tätä aikaa varten. Och det är ingenting som man tar sig själv. Eikä tämä ole mitään, jonka voi itse ottaa. Och det är en ung generation väldigt vaken över. Ja nuori sukupolvi on hyvin valveilla. Men de behöver vägledning. Mutta he tarvitsevat johdatusta. Och idag. Ja tänä iltana. Så händer någonting. Tapahtuu jotakin. Det håller på att vända här i Norden. Nyt on jotain kääntymässä täällä Pohjolassa. Jag läste här. Luin täältä. Jag förmanar. Minä kehoitan. Till kärlek. Rakkautta. Ett rent hjärta. Ja puhdas sydämisyyteen. Ett gott samvete. Hyvää omaantuntoa. Och uppriktig tro. Ja vilpittömän uskon. Men somliga har förlorat det här. Mutta jotkut ovat kadottaneet tämän. Och fallit för ett tomt prat. Ja he ovat langenneet semmoisen tyhjään puheeseen. Har verkligen en önskan att nutida unga evangelister ska verkligen ha kraftfulla ord som bryter trenden i samhället. Ja minä todellakin toivon, että tämän nuoret evankelistat tänä päivänä, niillä on niin voimalliset sanat, että ne muuttavat asioita tässä ajassa. Och det måste börja någonstans. Ja heidän pitää alkaa jossain. Det börjar alltid i korset. Ja kaikki alkaa aina ristillä. Och det där korset det speglades i den här fönstret på himlen där jag sitter. Ja kun istuin tuolla edessä, niin näin, kun risti heijastui tuolla lasista puutavasti. Och där ser jag hela korsets kraft strömma ut i staden. Ja minä näin, miten koko ristin voima virtasi ulos tuota kaupunkia kohdalta. Korsarmarna har en speciell längd här framme. Näillä ristin käsivarsilla on sellainen tietty pituus täällä edessä. Vem är korsarmarna? Kuka on ristin käsivarret? Församlingen. Seurakunta. Från korset. Ristiltä. Hämtar vi kraft och styrka till försoning. Me noudamme voimaa sovitusta varten. Blodets evangelium. Ja veren evankeliumia varten. Där är utgångspunkten. Se on perusta, lähtökohta. Och utifrån korsets centralpunkt. Ja ristiltä lähtee tämä keskipiste. Så går korsets armar med kraft ut i denna nation. Ristin käsivallat leviävät voimakkaasti tähän kansakuntaan. Och den säger alla är våra bröder. Ja se sanoo, että kaikki ovat meidän veljämme. Som på jorden påbygga. Jotka ovat maailmassa rakentamassa. Men det är bara korset som kan förena kristenheten innan i Finland. Mutta vain ristin juurella me voimme yhdistää kristikunnan Suomessa. Religiösa samfund och kyrkor har misslyckats, det är korsets evangelium. Uskonnolliset yhdyskunnat ja kirkot ovat epäonnistuneet, koska tämä kaikki vaikuttaa ristin
evankeliumi. Och jag har sett med sorg. Jag har nähnet surukseni. Förfallet. Miten on ollut lankemustan. I hela kristenheten här i Norden. Kristikunnassa koko Pohjolassa. Och jag har frågat Gud. Jag har kysynyt Jumalalta. Vad håller kyrkan på med? Mitä kirkko oikein touhuaa? Jag har fått svaret. Olen saanut vastauksen. Man har vikit bort från korsets evangelium. On käännyt pois ristin evankeliumista. Man vågar inte längre uttala namnet Jesus. Eikä enää uskalleta lausua nimeä Jesus. Men det är det namnet och det korset världen väntar på. Mutta juuri tätä nimeä, tätä ristiä maailma kaipaa ja odottaa. Och när du står i den här kyrkan så vill jag inte peka på dig. Ja kun seison täällä kirkossa, niin haluan osoittaa sinua. För då har jag tre fingrar mot mig själv, mitt hjärta. Sillä silloin minulla on kolme sormia itseäni kohti, omaa sydämeni kohti. Så jag ropar det till Gud vid altaret. Vaan huudan Jumalaa kohti altarilla. Börja med denna tjänare. Ala tästä palvelijastasi. Vi kan ju börja med försoning till vår värld. Ja me voimme aloittaa sovituksesta tälle maailmalle. Vi måste bara börja med vårt eget hjärta och liv. Meidän täytyy vain aloittaa omasta elämästämme ja omasta sydämestämme. Och våra attityder och genom till och vara mot andra människor. Ja siitä millaiset asenteet meillä on muita ihmisiä kohtaan. Det finns så många söndringar. On niin paljon rikkinäisyyttä. Det finns så många trasiga hjärtan. On niin paljon rikkinäisiä sydämiä. Det finns försoningstjänster som har blivit något annat än försoningens tjänst. On olemassa sovituspalveluvirkoja, jotka ovat olleet kaikkea muuta kuin sovitusta. Försoningens tjänst har med helgelselivet att göra. Koska sovituksen palveluviralla on pyhityksen kanssa suuri. Och bryta felaktiga attityder. Että ollaan muuttamassa vääränlaisia asenteita. Och alla misstankar och all bitterhet. Ja kaikkia epäilyitä ja kaikkia katkeruutta. Och allt detta. Ja kaikki tämä. Får vi ta med till korset. Kaiken tämän saamme ottaa mukanamme ristille. Vad gör vi där? Mitä me teemme siellä? Jo, vi ångrar oss. Me kadumme. Vi får omvända vårt hjärta. Ja, me saamme kääntyä sydämissämme. Vi får ödmjuka oss. Me saamme nöyrtyä. Och vi får börja få trösta på Jesus. Ja, me saamme alkaa turvata Jeesuksen. Överlämna all denna gamla fiendskap. Jätä tämä kaikki vanha vihollisuus. Bara genom den helige ande. Vain pyhän hengen kautta. Det är så stilla här i kyrkan ikväll. Täällä on niin hiljaista tänä ikänä kirkossa. Vi känner att Gud vill tala till oss. Ja me tunnemme, että Jumala haluaa puhua meille. Vi behöver börja om igen. Ja meidän täytyy aloittaa uudestaan jälleen. Nu är vi villiga att lyssna. Ja nyt olemme halukkaita kuuntelemaan. Vi har fått två öron att lyssna med. Minä olen saanut kaksi korvaa kuunnella. Men vi behöver bara en tunga att prata med. Mutta vain yksi kieli puhua. Många gånger så går den här lämmen väldigt snabbt. Ja, monta kertaa tämä eli kulkee hyvin nopeasti. Vi har dåligt att höra. Mut meillä on vaikea kuulla. Gud, vänd ditt öra ner till denna församling och alldeles folk. Jumala, kallista korvasi tämän seurakunnan puoleen ja koko Jumalan kansan puoleen. Och hör vår suck. Ja kuule meidän huokauksen. Hör hjärtas bönesala. Ja kuule sydämen rukous tämän kaupungin puolesta. Blicka ner till oss och se hur vi har det. Ja katso alas meidän puolemme ja näe millaista meillä on. Gud. Jumala. Du vill bara se ett folk som går till korset. Sinä haluat vain nähdä kansan, joka menee ristille. Frälsningsarméns grundläggare William Booths syster Katrin Booth. William, pelastusarmeijan perustaja William Boothin vaimo Katrin.
Hon undervisar sina soldater. Opetti sotilaitaan. Hon säger, jag vill ha Kristi soldater. Ja hän sanoi, minä haluan Kristuksen sotilaan. Som går ut över hela världen. Jotka menevät kaiken maailmaan. Och ha öron som lyssnar. Ja heillä on korvat, jotka kuuntelevat. Som ingen annan har. Heillä on korvat, jota ei ole kenelläkään muilla. Öron som hör nöden. Ja korvat, jotka kuulevat sen hänen. Hör folkets rop på hjälp. Ja kuulee kansan hätä huudon. När Gud talar, gå ner till det sämsta, de sämsta människorna. Ja kun Jumala kuuli, niin he menevät kaikkein huonoimpien ihmisten luokse. Öron som hör. Heillä on kuulevat korvat. Jag vill höra till Guds folk, säger man. Där vi har ögon som ser det ingen annan ser. Ja, meillä on silmä, jotka näkevät, mitä ei kukaan muu näe. Profetisk blick. Profeetallinen katse. Vet du? Tiedätkö? Att lyssna på varandra. Kun kuunnellaan toisiaan. Att upptäcka varandra. Ja huomataan toisen. Och lyssna till erfarenheter. Ja kuunnellaan kokemusta. Det handlar om att bygga broar. Tässä on kyse siltojen rakentamisesta. Fortsätt att bygga bro. Jatkakaa sillan rakentamista. Var rädda om varandra. Ja pitäkää huolta toinen toisistanne. Ni ska finna varandra. Teidän tulee löytää toinen toisenne. I och genom Jesus Kristus kors. Jeesuksen Kristuksen ristin kautta. Vi kommer aldrig att lära känna varandra riktigt på djupet. Me emme koskaan oikein tule tuntemaan toisemme syvästi. Utan att gå till korset och bli försonade med varandra. Ilman att menemme ristille ja saamme sovituksen toistemme kanssa. Så om vi vill se Guds verk blomma ut. Ja jos haluamme nähdä, että Jumalan työ alkaa kukoista. Om vi vill se en nationell väckelse i Finland och Sverige. Ja jos haluamme nähdä kansallisen herätyksen Suomessa ja Ruotsissa. Med människor som omvänder sig. Ja, jossa on ihmisiä, jotka kääntyvät. De måste det börja med mig och niin, dig. Silloin tämän tulee alkaa måste börja med oss. Ja sinusta. Sen tulee alkaa meistä. Vi måste vara vattenkällor. Meidän tulee olla vesilähteitä. Som är bärare av vattens till folkets första. Jotka kannamme vettä kansalle, joka on järvisiä. När du kommer så är du en vattenbrunn, levande vatten. Kun sinä tulet, niin sinä olet vesilähde, joka pumppaa elävää vettä. Det finns en stor törst. On olemassa suuri jano. Inne staden efter någonting annat än vad man lever för. Kaupungissa jostain, millekä ei ehkä. Om vi ska se väckelse. Jos me haluamme nähdä herätyksen. Och att det ska börja på vända om. Ja, att ihmiset alkaa kääntyä. Så måste det börja med. Sonaren. Ja, joillekin on hyvin vaivalloista tulla sovittajan luokse, sovittajan eteen. Men försonarens händer sträcks fram mot oss när vi ber. Mutta sovittajan kädet ojentuvat meidän puolelle, kun me rukoilemme. Och mina tårar får falla in i försonarens händer. Ja minun kyynelisneeni saa pudota sovittajan käsiin. Gud, du är här. Jumala, sinä olet täällä. I detta rum finns du. Sinä olet tässä huoneessa. Fast inte vi kan se dig med våra lekamliga ögon så är du här. Vaikka emme ruumiillisilla silmillä voi nähdä sinua, mutta sinä olet täällä. Den helige ande vill dra in folket in i närhet av honom. Pyhä henki haluaa vetää kansan hänen läheisyyteensä. Den helige ande drivkraften bakom all kristet liv hörde vi här. Ja pyhä henki on vetovoima kaikessa kristillisessä elämässä, sen me kuulimme täällä. Den här heliga driften ska du vårda och värna om. Ja tätä pyhää vetovoimaa, sitä sinun tulee hoitaa ja pitää yllä.
Du ska bara drivas av helig ande som är kärlek, glädje och frid. Ja, sinun tulee olla pyhä hengen vetelmä, joka on rakkaus, ilo ja rauha. Och någon gång i människans liv så väcks den här längtan till liv. Ja, jotain aikana ihmisen elämässä tämä elämän kaipaus syntyy, tulee henkiin. Och det kristna budskapet, det går rätt in i mitt hjärta. Ja, kristillinen sanoma käy suoraan minun sydämeni. Och när jag har nått mitt hjärta och ditt hjärta och vi kommer och går, så Gud är ju smart, han har satt Guds rike på två fötter. Ja, sitten kun me kuljemme, niin Jumala on oikein älykäs, kun hän on rannut Jumalan valtakunnan kahden jalan päälle. För har inte ordet sagt att Guds kärlek bor i dig? Eikö sana ole sanonut, että Jumalan rakkaus asuu sinussa? Herres härlighet bor i dig. Ja Jumalan kirkkaus asuu sinussa. Det är att vara ödmjuk och ta emot det. Ja, pitää olla nöjd och ta vastaan sen. Och sedan vandra ut med det här. Ja, sitten vaelta eteenpäin tämän kanssa. Ikväll är det bönesamling vid altarplatsen. Tänä iltana on rukous kokoontuminen alttaripaikalla. Och Jesus säger, kom och följ mig. Ja Jesus sanoo, tule ja seuraa minua. Vill ni säga det allesammans på finska, kom och följ mig. Voitteko sanoa kaikki yhdessä suomeksi, että tule ja seuraa minua. Tule ja seuraa minua. Det var ett rop. Tämä oli huuto. Du ropade själv från din hjärta och mun. Jesus, kom och följ mig. Ja sinä sydämestäsi ja suustasi huusitti sanoa, Jeesus, tule ja seuraa minua. Så du utropade det här orden, Jesus, kom och följ mig dit jag går. Ja olet huutanut sydämestäsi tämän ja sanottu, Jeesus, tule ja seuraa minua, minne sitten menen? Jeesus från Nasaret ställer sig inför min väg. Ja Jeesus nasaretilainen asettautuu minun tieleni. Och min kärlek drar han mig till sitt hjärta. Ja rakkaudellaan hän vetää minun sydämensä puoleen. Han söker dig. Hän etsii sinua. Kallelsen är. Tiedätkö, mikä tämä vilpitön kutsu on? Vetä vad omvändelse till Gud är? Tiedätkö, mikä kääntyminen Jumalan puolen on? Det har i alla tider gjort människor villiga att betala priset. Tämä on kaikkina aikoina saanut ihmisen halukkaaksi maksamaan hinnan. Om jag skulle nu få vara lite personlig. Jos saisin nyt olla vähän henkilökohtainen. Det är ingenting att skryta över att jag har varit evangelist över 30 år och rest många länder. Ei siinä ole mitään kerskaamista, että olen ollut evankelista yli 30 vuotta ja matkustanut useassa eri maassa. Men allt har ju sin tid. Mutta kaikki on aikansa. Men jag har ju besökt finska nationen så många gånger. Mutta Suomessa olen vierannut niin monta kertaa. Jag har besökt alla kristna sammanhang. Jag har vierailut kaikissa kristillisissä yhteyksissä. Och jag har lagt märke till. Jag har huomannut. Att Finland som nation. Että Suomi kansana. Har steget ett steg närmare Guds uppenbarelsen än vad man har gjort i Sverige och Norge och Danmark. Että Suomi on saanut astua yhden askeleen eteenpäin lähemmäksi Jumalaa kuin Ruotsi, Tanska tai Norja. Det finns en djuphet. Täällä on sellainen syvyys. I folksjälen. Kansan sielussa. Det finns en längtan. Täällä on kaipaus. Bland Guds folk. Jumalan kansan keskuudessa. Att vända tillbaka och börja om på nytt igen. Että kääntyä ja alkaa uudestaan. I min mästares hand. Minun mästareni kädessä. Se jag Finland. Minä näen Suomen. Det är trasigt. Se on rikkinäinen. Men när landet kommer inför Gud. Mutta kun maa tulee Jumalan luokse. Kommer inför korset. Tulee ristin luokse. Toi hellreenäs jaaras. Silloin tämä maa parantuu. Ska aldrig strax sluta.
betala priset? Maksaa hinta. Orkar du betala priset? Jaksatko maksaa hinta? Och bli en efterföljare? Ja, tulla seuraajaksi. Välgångskristendomen. Tämä menestyskristillisyys. Kostar lite. Maksaa vain vähän. Eller ingenting. Tai ei ollenkaan. Du kanske bara vill vara en som alla andra. Ja, haluat ehkä olla vain samanlainen kuin kaikki muut. Och bara vaggas in. Ja vain niin kuin sopeutua kaikkeen. I något stilla lugn. Semmoisen rauhallisen elämisen. Lite behagligt sådär. Ja, kaikki on niin mukavaa. När uppenbarelseboken varnar för att förlora den första kärleken. Kun ilmestyskirjassa varoittaa siitä, että voi kadottaa ensimmäisen rakkauden. Det har knappast något med den svalnade känslor att göra. Sillä tuskin on mitään tekemistä viilentyneiden tunteiden kanssa. Nej. Ei. Det är villigheten att avstå som är på väg att dö. Vaan halukkuus luopua jostain, se on kuolemassa. Låt mig dö från allt som är mitt eget i mitt liv. Anna minun kuolla kaikesta omastani elämässäni. Använd mig du som du vill. Käytä minua niin kuin haluat. Så har det sjuka kommit fram. Ja, sairaat ovat tulleet kirkkojen eteen. I gammelkyrkan i Helsingfors. Helsingin vanhassa kirkossa. Så trängdes unga människor, unga föräldrar med barn för att komma fram och få förbön. Ja, siellä oikein nuoret vanhemmat lastensa kanssa ahtautuivat eteen päästäkseen rukoiltaviksi. Jag ser när jag besöker Finland. Näen kun vierailen Suomessa. Att det är väldigt sökande idag. Että on valtava etsintä tänään. Vad söker man efter? Mitä etsitään? Inte efter mat. Ei etsitä ruokaa. Inte efter mera kläder. Eikä uusia vaatteita. Inte mera efter vackra hus. Eikä enää kauniita taloja. Mitt i denna välstånd. Keskellä tätä hyvinvointia. Så är människorna fattiga. Ovat ihmiset köyhiä. De är kalla. He ovat kylmiä. Äktenskap och sanning. Ja avioliitot rikkoutuvat. Men nu ska det bli en förändring. Jag ser att folket i Finland vänder om i kors. Men, mutta nyt tulee muutos, koska Suomen päässä kääntyy ristiin. Och du som är här ikväll. Sinä, joka olet täällä tänä iltana. Ja, jag är frimodigt att bjuda fram dig till bönan. Minä rohkeasti kutsun sinut aattelemaan. Och det blir en stark vandring fram till bönealtaret. Ja täällä tulee valtava vaellus rukousalttarien kohti. Och Guds tjänare som stod här framme, de är villiga att be för dig. Ja Jumalan palvelijat, jotka seisoivat täällä edessä, ovat halukkaita rukoilemaan sinun puolestasi. Här är inte frågan om Roger Larssons händer. Ei tässä nyt ole kyse Roger Larssonin käsistä. Vi kan allesammans ha en kraft att be för du som ska bli frälst ikväll. Ja meillä kaikilla on voima rukoilla sinun puolestasi, että tulet uskoon tänä iltana. Du har gått omkring ute och haft det så jobbigt. Olet kulkenut ympäriinsä, sinulla on ollut niin vaikea. Ikväll har du burit bördan. Tänä iltana olet kantanut taakkaa. Och Guds tjänare som är ansvarig för denna stads frälsning. Ja, Jumalan palvelijat on vastuullinen tämän kaupungin pelastumisesta. Hur mycket känner till och hur mycket medveten om folkets tyngd. On hyvin tietoinen, millaista kansalla on, raskasta kansalla on. Du kom hit till kyrkan ikväll med en tung börda. Sinä tulit tänä iltana tänne kirkkoon raskaan taakan kanssa. Och du sa jag orkar inte längre. Ja sinä sanoit, että minä en enää jaksa. Tala om för dig, då är du på rätt plats. Ja puhun sinulla nyt, että olet oikeassa paikassa. För Jesus säger, kom och kasta den börda på mig. Koska Jeesus sanoi, että heittäkää taakkanne minun ylläni. Inte på Roger Larsson, inte på kyrkans system. Ei Roger Larssonin päälle tai kirkkosysteemin päälle. Inte på kyrkorådet. Eikä kirkkoneuvoston päälle.
utan till Jesus. Bara Jesus är det. Och vi ska sjunga här. Och vi ska söka. Och vi ska vandra fram till böneplatsen. Ja, me laulamme täällä ja sitten te saatte vaeltaa tänne kokouspaikan kohti. Gud, giv oss. Jumala, anna nåd. Anna meille akku. Ja voima. Så var det det sista offret man gav för dagen. Vanhassa liitossa viimeinen uhri, joka annettiin päivänä. Det var tacksägelseoffret. Oli kiitosuhri. Så vad vi har burit fram just nu, det är ett tacksägelse till Gud. Ja, se mitä me olemme nyt kantaneet, on kiitos Jumalalle. Vet du att änglar finns här överallt? Tiedätkö, että tämä on kaikkea henkilöitä? Ja he näkevät, millaista meillä on. Han, Jeesus själv, vill att du ska få ett skydd när du går. Jeesus itse haluaa, että sinä saat suojan, kun lähdet. Du uttalade för en liten stund sedan? Muistatko, mitä lausuit vähän aikaa sitten? Kommer du ihåg vad det var? Muistatko, mitä se oli? Var det inte Jesus? Eikö se ollut Jeesus? Kom för mig. Tule ja seuraa minua. Det var du talat för dina läppar. Ja sen sinä olet lausunut huulillasi. Du frågar någon om du vill följa honom. Ja nyt on kysymys, haluatko sinä seuraa minua? Eller om han får följa dig. Vai saako hän seurata sinua? Du som är sjuk kan komma till Jesus. Sinä, joka olet sairas, voit tulla Jeesuksen luo. Följ honom. Han leder till det korset. Oriandis lahariu Naranyana sabarandolo Thank you.
Omvändelsesång. Jag vet att det är en viss namn.